suuremmitta puheita ja esittelyitä. Mennään suoraan asiaan. Mulla on tässä kaksi tämmöistä vähän niin kuin tietoiskumaista puheenvuoroa. Y-tunnuksesta on tullut aika monelle tiekunnalle postia pankista, että ilmoittakaapa Y-tunnus. Ja meillekin tieyhdistykseen tulee viikoittain näitä yhteydenottoja. Jos mennään ihan alusta, niin Y-tunnus ei ole pakollinen tiekunnalle, sitä ei ole pakko hankkia. Ei mikään pykälä semmoiseen velvoita, mutta kyllä se viesti on meiltä ihan yksinkertainen, että hankkikaa tiekunnat se Y-tunnus. Se on kerta vaiva, kun sen hankkii ja sen jälkeen se on olemassa. Ensinnäkin sitä tarvitaan nykyään, kohta puhutaan noista tulojen tai palkkioiden ilmoittamisesta ja muuta, niin kaikennäköisissä tämmöisissä tietojärjestelmissä törmätään siihen, että ne kysyy joko henkilötunnusta tai Y-tunnusta. Jos niitä ei ole, niin ohjelma ei päästä eteenpäin. Ja se pankit tulikin jo, että pankeilla on velvollisuus tuntea asiakkaansa. Nykyään on niin, kun vie rahaa pienenkin määrän pankkiin, niin siellähän kohdellaan kuin rikollista. Että se pitäisi niin kuin pystyä kertomaan, että mistä nämä ovat, että nämä ei ole mitään terrorismirahoja tai muita. Ja Y-tunnuksella se saadaan sidottua siihen tiekuntaan. Vanha perinne on se, että siellä on käytetty jonkun puheenjohtajan, toimitsijamiehen tai jonkun muun henkilötunnusta. Okei, no se ehkä kelpaa edelleen vielä jollekin pankille, mutta kyllä sitten ollaan ongelmissa, jos tämä henkilö kuolee tai joutuu ulosottoon tai muuta. Sieltä kun listataan pankista varat, niin nehän menee sinne pesään ne rahat ja ne saadaan sieltä ehkä takaisin, mutta kyllä siinä nähdään vaivaa jo aika paljon enemmän sitten ennen kuin Y-tunnuksen hommaamisessa. Ja sitten katsotaan, miten se saadaan haettua. Hyvin helposti netistä saadaan lomake, saa sen myös verotoimistosta ja vissiin maistraatista. Lomake on nimeltään Y1. Ja jos sen tuolta nettisivulta kaivaa, niin sieltä otetaan tuommoinen kohta, jossa lukee, että ilmoitus vain verohallinnolle, Y1. Tulostetaan se ja soveltuvilta osin täytetään. Siihen ei suinkaan kaikkea tarvitse ruveta täyttämään, en tältä hetkeltä osaa sanoa, se on nelisivuinen lomake, että mihinkä kaikkeen pitää merkintä tulla, mutta kyllä se ihmettelemällä selviää. Ja sitten se lähetetään tuonne osoitteeseen, mikä siinä lomakkeessa on. Ja Y-tunnus on maksuton. Siellä hyvin äkkiä, kun katsotaan YTJ:n sivulta, niin sanotaan, että perusilmoitus maksaa, onko se 500 vai peräti 800, jompikumpi. Mutta se tarkoittaa, että se ollaan perustamassa yritystä tai muuta. Että täytyy toivoa, että ne ei siellä patentti- ja rekisterihallituksessa huomaa tämmöistä, että tiekunnille näitä jaetaan ilmaiseen. Sieltä voi hyvin äkkiä tulla siihen joku vuosi maksu sitten. Tässä on kuva sitä lomakkeen etusivusta, tämän näköinen sieltä löydetään ja ei muuta kuin eteenpäin. Aika moni yhteydenottaja sanoo kuulleensa huhuja, että sillä herätetään verottajan mielenkiintoa ja verottajalta tulee postia, vaaditaan veroilmoitusta ja ties mitä. Näin yksittäisissä tapauksissa on käynyt. En tiedä, onko sillä ollut joku täppä väärässä kohdassa vai onko lomakkeen käsittelijä tehnyt jotain. En osaa sanoa. Tietokone sieltä se lähettää sitten ukaasin, että ilmoittakaapas verotiedot. No, siitä pääsee hyvin helpolla niin kuin eteenpäin, kun yksityislain 66 pykälässä ihan yksiselitteisesti sanotaan, että tiekunnan toiminta on verovapaata. Niin tämän vastauksen, kun on verottajalle antanut siihen tiedusteluun, niin ei ole mitään tietoa minulle, että olisi sen enempää tarvinnut asiasta keskustella. Ja se pätee sitten tulevinakin vuosina. Et verottajan pelon takia ei kannata sitä Y-tunnusta jättää hakematta. Turhaa byrokratiaa, sen myönnän. Ja ihmisillä olisi muutakin tekemistä, mutta tämä on sellainen kertatoimenpide. Sen jälkeen se on periaatteessa pyörii ikuisesti sillä Y-tunnuksella se homma. Ja sen jälkeen kaikki verkkoasiointi on mahdollista vakuutusyhtiöihin ja muihin, koska ne ohjelmat on nykypäivänä luotu semmoisiksi, että sieltä ei pääse eteenpäin, jos ei joku tämmöinen tieto annettu. Joo, tästä varmaan vielä kyllä kuullaan, kun muistetaan, että meillä on se vajaa 60 000 tiekuntaa ja Y-tunnuksia on joitakin tuhansia varmaan myönnetty.
Mutta olkaamme me sitten eturintamassa tässä asiassa. Sitten toinen asia, josta tänään on jo pikkasen sivuttukin, eli on tietosuoja ja tiekunta. Tämä asiahan lävähti aika isosti julkisuuteen tämän GDPR:n myötä. Ja siitä myös aikamoisia huhuja myös liikkuu ja väärinkäsityksiä. Sanotaan nyt näin niin kuin lakimiehen näkökulmasta, niin se kovin vähän uutta siinä asiassa tuli. Meillä on ollut jo aikaisemmin tietosuojalaki 90-luvulta, taikka henkilörekisterilaki, sittemmin tietosuojalaki ja mikä lieneekään nyt, niin ollut jo 20 vuotta niin kuin voimassa. Jos sen mukaisesti on toimittu tähän asti, niin kuin olisi pitänyt toimia, niin kovin suuria muutoksia ei GDPR:kään tuonut. Mutta tiedän, että aika monessa paikassa on ollut mitään välittämättä moisesta, ja nyt sitten ihmetellään, että jotain tarvitsisi tehdä. No se on tietysti ihan hyvä herätä nyt niin kuin asian tiimoilta. Tästä voisi puhua koko päivän tästä aiheesta, olisi niin laaja kysymys, mutta jos tämän muutaman dian niin kuin kiteytetään, niin tässä on ensinnäkin nämä muutama täppä siitä, eli olennaista on se, että vain tarpeelliset ja ajankohtaiset tiedot säilytetään. Tiekunta saa rekisteröidä kaikki niin kuin toiminnassaan tarvittavat henkilötiedot tieosakkaista, heidän maksuista ja yhteystiedosta ja muista. Siinä ei ole mitään muutosta, eihän se hallinto pyöri ilman niitä. Mutta tarpeettomia tietoja ei saa olla, ja esimerkiksi henkilötunnus on sellainen, että sitä osassa tiekuntaa pyörii vielä ne henkilötunnukset ja muuta siellä, niin kyllä meidän näkemys on, että ne pitäisi ottaa sieltä pois. Niillä ei tiekunta sinällään tee mitään. Ulosotto niitä kysyy, mutta ne on sitten hankittava erikseen. Tai jos joku tiekunta päättää, että he säilyttää ne tiedot, niin niitä ei ainakaan saa laittaa mihinkään maksuunpanoluetteloon, joka jaetaan kaikille. Että ne pitää olla sitten siellä kassakaapissa tai edes pöytälaatikossa. Ja samoin kun edellinen kiinteistöomistaja muuttaa pois, taikka siis myy kiinteistönsä ja sitä myöten lähtee pois tiekunnasta, niin hänenkin tiedot pitää sitten kyllä hävittää. Ja hävittäminen tarkoittaa ihan sitä, että paperit pistetään sitten saunan pesään ja tietokoneelta deletoidaan. Tiekunnan pitää huolehtia tuosta tietosuojasta, niin kuin sanoin. Eli se tietojen katselu ja luovuttaminen on rajattua ja vaan siihen tarkoitukseen, johon ne on sidottu. Mainostarkoituksiin ei. Mutta jos tiekunnan osakkaalla on asiaa toiselle tiekunnan osakkaalle, niin minun näkökanta on kyllä se, että silloin tiekunta voisi luovuttaa tyylin puhelinnumeron tai muun. On näitä esimerkiksi näitä ylimääräisen kokouksen järjestäminen, jossa on se neljäsosa tiekunnan osakkaista, kun on sen takana, niin se on järjestettävä. Niin kuinka yksittäinen tieosakas voisi semmoista puuhata koolle, jos ei hän tietäisi, ketä tiekunnassa on osakkaina? Aika hankalaksi menee. Tiedän, että tätä käytetään myös sen esteenä, että ei pystytä järjestämään semmoista tai ainakin hidastamaan. Tähän tietosuojaan liittyy sitten tuo viimeinen täppä vielä, tarkastusoikeuden käyttäminen. Eli täytyy muistaa, että kaikilla rekisteröidyillä henkilöillä on oikeus tarkastaa tietonsa. Se pätee myös tiekuntiin. Jos osakas ottaa yhteyttä ja hän haluaa tietää, että mitä hänestä on tiekunnan tietoihin talletettu, niin niitä pitää sitten kaivella sieltä ja siitä ei voi laskuttaa eikä muuta. Et sen takia olisi hyvä, että olisi paperit ja ohjelmat järjestyksessä, että se sujuu aika helposti. Ja sitten tiekunnan pitäisi vielä laatia tuommoinen seloste käsittelytoiminnasta, eli siinä on näitä tietoturvallisuuden periaatteita ja muita. Tieyhdistyksen nettisivulta löytyy semmoinen malli, jolla pääsee jo hyvin pitkälle. Ja tämäkin on semmoinen kertarutina, että kun tämän kerran tekee, niin homma on sen jälkeen aika hyvässä hommassa. Tässä on otettu näitä suoraan laista näitä tietosuojaperiaatteita. En nyt rupea näitä kaikkia tästä lukemaan, mutta jos nyt nämä rastit edes siinä tiekunnan hallinnossa onnistutaan käymään läpi ja saadaan rastin ruutuun, että meillä tämä pätee, niin silloin ollaan kyllä kaikella tavalla jo kuivilla vesillä. Ehkä se
se käyttötarkoitussidonnaisuus on ehkä se tärkein asia näissä, että tosiaan niitä tietoja käytetään vaan siihen, mihinkä ne on kerätty. Eli vaikka siellä kylällä sitten olisi muuta toimintaa, jätekimppaa tai metsästysseuraa tai muuta, niin ei tiekunnan sähköpostiosoitteita ja muita, niin ei semmoiseen kyllä käytetä. Että ne on sitten haettava jotenkin muuten kokoon. Ja vastaavasti siihenkin toimintaan tämä velvoittaa, että sinnekin pitää sitten rakentaa tämmöinen jollakin tavalla niin kuin hallinnoitu järjestelmä. Sitten kysytään niistä henkilötiedoista, että mitä saa tallentaa, niin ainakin nämä saa tallentaa, jotka tulee suoraan laista. Eli en näitäkään rupea lukemaan läpi, mutta käytännössä ne tiedot, mitä maksuunpanoluettelossa on, niin nehän tulee suoraan laista ja silloinhan ne on pakko saada tallentaa. Ja sitten näitä yhteystietoja myös siihen päälle saadaan ilman muuta laittaa, mutta suosittelen kovasti sitä, että kun maksuunpanoluetteloa jaetaan, ihan lain mukaankin jaetaan osakkaille, tai ainakin mahdollisuus siihen tutustua, niin siitä voi rakentaa semmoisen siistityn version, josta kenties puuttuu esimerkiksi noi osoitetiedot. Kaikki ihmiset ei halua omia osoitteitaan syystä tai toisesta jaettavaksi, ja silloin minä suosittelen vahvasti, että siinä kokouskutsussa jaettavasta maksuunpanoluettelosta siivotaan tuon kaltaisia tietoja pois. Nimi ei ole tietysti, taikka siis nimihän on ilman muuta pitää olla siinä, ja ehkä nyt puhelinnumerokin en osaa sanoa. Vähän oman maun mukaan. Mutta luulo siitä, että mitään ei saa rekisteröidä ja kaikki on kiellettyä ja muuta, jota kuulee, niin ei kyllä pidä paikkansa. Kyllä tiekunnan hallinto pyörii näillä tiedoilla erittäin hyvin. Niin, tässä oli sitä maksuunpanoluettelosta vielä dia. Eli se voidaan lähettää kokouskutsun liitteenä, mutta se voi olla myös jossakin nähtävillä. Mutta en näe mitään syytä, miksi sitä ei voida muullonkin vuoden aikana toimittaa, jos sitä joku osakas kysyy. Nykypäivänä kaikki on sähköisesti, niin kyllä se on pienemmän riesan tie, että sitten lähetetään hänelle se sähköpostilla. Ei ole kustannuksia ja muita. Mutta laki ei siihen suoraan velvoita, mutta ei tietosuojakas sitä kyllä estä. Valitettavasti tiedän sen, että myös tieisännöitsijöiltä on ollut jossakin tapauksessa tullut sellaista viestiä, että he ei ole näitä tietoja antanut tietosuojaan niin kuin vedoten. Se on kyllä hankala homma, jos näin on. Ja semmoinen pitäisi saada käännettyä, semmoinen toimintamalli vähän toiseen suuntaan. Tämä on ihan käytännön asia. Teuvolla on tähän ehkä vähän vastaustakin, mutta Kemera-hanke, siis tien parannushanke, johon haetaan kestävän metsätalouden rahoituslain mukaista tukea, niin että voiko tiekunta luovuttaa urakoitsijalle ne osakkaiden yhteystiedot, jos on tämmöinen päätös, että urakoitsija suoraan laskuttaa metsänomistajia. Se on totta kai ok, jos osakkaat on sen hyväksynyt, se on ihan selvä asia, mutta entä sitten, jos joku ei hyväksy? Se periaatehan oli, että ulkopuolisille ei pitäisi luovuttaa näitä tietoja, ei periaatteessa edes urakoitsijalle. Tässä on selvä ristiriita siinä, että jos halutaan pitää tietä hyvässä kunnossa ja rahoitus ja muu on kunnossa, niin sitten ruvetaan siellä joku ihan periaatteen vuoksi kampittaa sitä laskutushommaa. Vastaako Teuvo tähän, miten tämä yleensä ratkaistaan? Siis pääsääntöhän näissä Kemera-hankkeissa on se, että joku toimija, organisaatio, metsänhoitoyhdistys, Otso Metsäpalvelut tai miksei myös tieisännöitsijä, niin laatii suunnitelman ja toteuttaa hankkeen ja tekee sopimuksen tiekunnan kanssa, eli jokaisen tieosakkaan kanssa. Ja siinä sovitaan myös laskutuksesta ja tämä toimija hoitaa laskutuksen. Mutta nyt on niin kuin tullut esiin sellaisia ajatuksia, että voisiko sen hoitaa niin, että tämä toimija tekisi vain suunnitelman ja urakoitsija sitten lähettäisi laskun jokaiselle tieosakkaalle, niin mun nähdäkseni tässä mallissa sitten kuitenkin täytyy saada valtuutus sen yhteystiedon
antamiseen sille urakoitsijalle. Mutta minun mielestäni näitä, tätä jälkimmäistä toimintamallia on hyvin vähän toteutettu. Et pääsääntöisesti on niin, että toimijalla on sopimus sen tieosakkaiden kanssa ja mitään ongelmaa tässä siinä mielessä ei ole. Et mitä sitten uusi Kemera tuo tullessaan, minkälainen rahoitusmalli siinä on, niin aika näyttää. Joo, siinä ihan käytännön kokemusta. Sitten vielä yksi dia. Aha. Tässäpä ei sitä ollutkaan, meillä on vissiin eri versio sitten. No, siinä oli kaksi semmoista väitettä, justiinsa se, että tietoja ei saa mitään kerätä ja mikään ei onnistu ja kaikki on salaista. Se todettiin jo vääräksi, myytiksi. Toinen on sitten se, mikä oli kovasti mediassa, no toimittajat tietysti tarttuu siihen, mikä hyvältä kuulostaa, eli tämän GDPR:n yhteydessä peloteltiin 20 miljoonan euron sakoista, jos ei sitä niin kuin noudateta. Joo, siellä on semmoinen sakkokatto, mutta kenenkä tiekunnan harteille ei tule kyllä semmoista sakkoa, että tarkistin tietosuojavaltuutetun sivuilta justiin tässä, että Suomessa ei ole tällä hetkellä, tai siis tämän voimassa ollessa ei ole yhtäkään rikkomusmaksua, suomeksi sanottuna sakkoa, vireillä. Ja vaikka olisikin, niin se alkaa käytännössä satasista se hinta. Että jos semmoisen sais niskoilleen, niin varmaan tiekunnassa puhuttaisiin satasista tai jotain tonnista. Mutta niitäkään ei ole ensimmäistäkään Suomessa vireillä. Sen sijaan huomautuksia on annettu läjäpäin. Eli kyllä se käytännössä menee niin, että jos tiekunta on näissä tietosuoja-asioissa huolimaton ja joku sitä kantelee sinne tietosuojavaltuutetulle, niin kyllä sieltä käytännössä tulee huomautusta, ja sen jälkeen kun homma korjataan, niin ei tarvitse miljoonia kerätä tieosakkailta. Turhaa pelottelua. Kiitoksia.